Meillä on itse asiassa vain yksi kysymys tähän paneeliin, mutta se on onneksi sitäkin mielenkiintoisempi. Tarvitaanko valtakunnallinen tasa-arvoyhteistyön strategia? Kun kysymys on tämmöinen, että tarvitaanko, niin siihen voi vastata, että joo, tarvitaan tai ei, ei tarvita. Jotenka kysynpä tämän nyt samalla, kun esittelen panelistit. Aloitetaanko tästä reunasta? Rolf Backvallin edustaa tässä Miesjärjestöjen keskusliittoa puheenjohtajan ominaisuudessa. Mitä mieltä oot, tarvitaan vai ei? Tarvitaan. Ja miksi? Meillähän on aika hyvä järjestelmä tämä, että hallitus tekee aina hallituksen toiminnan käynnistettyä tämän tasa-arvo-ohjelmansa. Ja nyt on kyllä se tilanne, että se ohjelma, joka nyt on voimassa, niin tässä on tapahtumassa niin paljon muutoksia, että on hieman pitkä aika odotella se seuraava hallituksen tasa-arvo-ohjelmaa. Että vähintään tämä nykyinen tasa-arvo-ohjelma pitäisi kyllä vähintään päivittää, ja siinä pitäisi ottaa nyt huomioon ainakin tämä sote-uudistuksen antamat mahdollisuudet, ja pienet, on siinä varmaan jotain heikennyksiäkin, mutta myös tämä mahdollisuus, joka liittyy näin opetussuunnitelmien tekemiseen. Ja kyllä on ihan varma, että kilpailukykysopimusta, ainakin sen jatkot, jotka määrittelee ne asiat, jotka sovitaan työpaikoilla ja tämän palkkaukseenkin liittyen, Suomen palkkausjärjestelmä on sellaisia asioita, jotka kyllä oleellisesti vaikuttavat tähän tasa-arvo erilaisten toimenpiteiden toteuttamiseen. Luo uusia mahdollisuuksia, jotka kyllä pitäisi käyttää hyväksi, ja siellä on myös heikkouksia, joita pitäisi pyrkiä välttämään. Ja mielellään näkisi, että hallitus nyt sitten täydentäisi ja kuvaisi tässä tasa-arvo-ohjelmassaan, miten aiotaan edetä tässä. Että nämä kaikki luovat mahdollisuuksia, mutta kun tässä uudistuksessa tämä tasa-arvo-kuvio on kyllä siellä marginaalissa, niin se vaatii kyllä keskitettyä ohjausta myös hallituksen taholta. Eli sinä odotat hallitukselta oikeastaan semmoista käytännön toimenpideohjelmaa sitten tämän tasa-arvo-ohjelman jatkeeksi tai täydennykseksi? No kyllä se on niin, että kun nämä uudistukset toteutuu ja se luo mahdollisuuksia, niin kyllä se on hallituksen asia. Kyllä pitää huoli siitä, että ne mahdollisuudet kyllä hyväksi käytetään, koska kyllä tässä uudistus on niin monimutkainen, että ei tämä ihan ensimmäinen ja tärkeä asia, jos miettii kuntaa tai maakuntaa. Kiitoksia. Sinikka Mikola toimii erityisasiantuntijana Suomen Kuntaliitossa. Miten on, Sinikka, tarvitaanko vai eikö tarvita valtakunnallista strategiaa? Joo, ehdottomasti tarvitaan. Ja nyt tässä tilanteessa, tässä sote- ja maakuntauudistustilanteessa, niin pitäisi olla myös historiallista perspektiiviä, että miten suomalainen hyvinvointiyhteiskunta on rakentunut ja miten nämä isot muutokset vaikuttavat. Niin kuin tässä on sanottu, niin näin isoja muutoksia ei ole ollut pitkään aikaa, mitkä vaikuttaa ehdottomasti naisten asemaan ja miesten asemaan. Ja myös se, että kaiken kaikkiaan tarvitaan valtakunnallista strategiaa, niin se on myös tukena tasa-arvotyöhön kunnissa ja sitten maakunnissa. Ja nyt tarvittaisiin myös panostusta siihen, että miten tämä viranomaisten velvollisuus sitten tulevissa maakunnissa ja kunnissa hoidetaan. Ja sitten tulee olemaan paljon erilaisia ongelmia, että miten se organisoidaan. Myös nyt tälläkin hetkellä niin kunnissa ei ole resurssoitu paljonkaan tasa-arvotyöhön. Ja siinä voitaisiin ottaa oppia vaikka ruotsalaisista kunnista, että siellä on kunnan keskushallinnon tasolla on, niin kuin, voi olla esimerkiksi niin kuin ihmisoikeuksista vastaava toimisto, joka sitten niin kuin vastaa niin kuin kaikista niin kuin ihmisoikeuksiin liittyvistä kysymyksistä ja tasa-arvokysymyksistä. Ja esimerkiksi Kalmarin kunnassa on suoraan kuvattu kaupunginhallituksen ja valtuuston tasolta lautakuntiin vastuut ja myös niin kuin hallinnossa vastuut ylimmästä johtoryhmästä jokaisen työntekijään niin tasa-arvon edistämisvelvollisuudet. Et siellä on myös esimerkiksi kehityskeskusteluissa yhtenä on sit työntekijätasolla, että miten edistit tasa-arvoa. Et Ruotsiin tässä mun mielestä kannattaisi katsoa ja ottaa oppia niin enemmänkin ja vähän kateellisena katsoa sitä, että kun ruotsalaiset kunnat tekee tasa-arvosuunnitelmia,
ja tasa-arvon edistämistä, niin he viittaa aina ne valtakunnallisiin tasa-arvotavoitteisiin. Jos on samat oikeudet ja sama valta, samat mahdollisuudet osallistua päätöksentekoon ja yhteiskunnalliseen toimintaan, taloudellinen tasa-arvo ja tasa-arvo palkattoman ja hoivatyön osalta ja naisiin kohdistuvan väkivallan poistaminen. Ja tämä on sellainen selkäranka, mihin niin kuin kaikki voisi tukeutua. Toisaalta menisi tässä kansalliselta tasolta myös niin kuin Euroopan tasolle, että myös EU on niin kuin vaikuttanut toisaalta myös ehkä Suomen niin kuin tasa-arvotietoisuuteen. Ja meillä on sit Euroopan kuntajärjestöjen kanssa on tehty eurooppalainen tasa-arvon peruskirja, joka sitten toimii alue- ja kuntatasolla myös strategian välineenä. Ja just, no, mä en tiedä, sanoinko nyt kaikki tässä, mutta... Saat sä nyt vielä puhua. Sano nyt vielä, mitä on mielessä. No, sit mulla ei ole enää paljon mitään sanottavaa tämän jälkeen. Niin, se nyt, miten maakuntatasolla ja aluetasolla sitten, että se strategia, tasa-arvo pitää olla niin kuin osana strategiaa, osana toiminnan ja talouden ohjausta. Kiitoksia. Ja sitten meillä on luottamushenkilö näkökulmaa. Elina Suonio-Peltosalo on Salon kaupunginvaltuuston jäsen ja tasa-arvotoimikunnan puheenjohtaja. Mikä on vastauksesi kysymykseen? Kyllä, samalla linjalla jatketaan, että kyllä pitää olla strategia. Ja strategiahan tarkoittaa sitä, että sinne on sisään kirjoitettu sitten jo koko toimintamalli ja siihen pitää varata resursseja. Tasa-arvotyö vaatii resurssit niin kuntatasolle kuin valtakuntatasolle. Ja kaikkein korkein päätöksentekijäryhmä tarvitsee eniten tasa-arvokoulutusta. Meillä on paljon fiksuja naisia päätöksenteossa valtakunnan tasolla, mutta miehillekin tekee hyvää vielä saada tästä asiasta lisää näkökulmaa. Erityisesti tämä sote-uudistus on nyt sellainen tekijä, minkä kautta meidän on nähtävä se, mihin tämä vaikuttaa julkisen puolen matalapalkka-alan naisiin. Ja Naisjärjestön keskusliiton varapuheenjohtajan roolissa nostan esiin myös sen, että meillä on myös siellä laadittu kuntavaaliohjelmaa, että kautta linjan eri ryhmien edustavat naiset ovat aktiivisesti ja vaaleissa 50 ja 50 miehiä ja naisia. Erittäin tärkeää on, että tulee kautta linja. Ja näin kaupunkitasolla, Sinikka Mikola on käynyt meillä Salossa eurooppalaisen peruskirjan oppitunteja pitämässä kuntavaikuttamiseen, ja se on ollut tarpeellista. Ja myös tämä valtakunnan tason vaikuttaminen, Meija Tuominenkin on täällä paikalla, on myös Salossa meillä antanut oppia, ja VOMin kollega siinä vierellä, niin kaikki tällainen koulutus, mitä tarvitaan, niin paukkuja pitää olla, että saadaan se paras mahdollinen työaika, mitä siellä voi olla. Ja hyvin nuoresta alkaen, päiväkotitasolta alkaen, tämä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyö. Itse en päässyt eilisen päivän mukaan, kun olin tekemässä yhdenvertaisuussuunnitelma Salon kaupungissa, että saadaan se tämän vuoden loppuun asti valmiiksi, ja aika tuli päällekkäin tämän kanssa. Mutta kyllä tästä sote-uudistuksesta kannan sikäli huolta, että jos tätä jatketaan talouden pelkällä painottamisella ja insinöörilogiikalla, niin olemme pulassa. Että täytyy myös nähdä se, että naisilla sote-puolella ei ole 5 vuoden irtisanomissuojaa. Ja se on keskeinen asia siinä, että huoli julkisen puolen tyhjenemisestä ja ihmisten varmoista työpaikoista ei ole enää niin selkeä, mitä se on tähän asti aiemmin ollut. Tulevaisuuteen pitää voida katsoa luottavaisesti, ettei motivaatio katoa. Tässä vaiheessa tämän verran. Kiitos. Kiitoksia. Ja Tiina Tuomela on Nytkis ry:n puheenjohtajan ominaisuudessa tässä vastaamassa kysymykseen. Kyllä. Ja musta tuntuu, että me ollaan varmaan yksitoikkoisia, että me kaikki vastataan vähän samalla lailla. Mutta jotta mä en nyt toistaisi näitä edeltävien kommentteja, niin mä lähdin itse asiassa tätä miettimään tätä asiaa sillä, että on siis tasa-arvoyhteistyön strategia. Ja nimenomaan sitä, että meillähän on paljon tasa-arvotoimijoita kansalaisjärjestöjen puolella ja tietysti myös viranomaisten puolella. Ja me tavallaan mietittäisiin tässä strategiassa juurikin sitä, että miten tätä yhteistyötä voitaisiin selkiyttää, työn jakoa selkiyttää, yritettäisiin poistaa päällekkäisyyksiä ja siten sitten hyödyntää myöskin näitä hupenevia resursseja
tähän. Eli tämä strategia olisi tavallaan tämmöinen meidän toimintaohje. Me määrillään siinä myös nämä yhteiset tavoitteet ja voidaan sitä työn jakoa todella selkiyttää. Pohjanahan tässä tietenkin tässä työskentelyssä on hallituksen tasa-arvo-ohjelma, jota todellakin varmasti pitää näissä suurissa muutoksissa sit jatkossa päivittää. Ja tietysti tämä EU-tasa-arvon peruskirja, ne on hyvät pohjat, mistä lähtee. Mutta nimenomaan tätä strategiayhteistyötä, sitä strategiaa me tarvitaan. Kiitoksia. Ja Eeva Raivaara, neuvotteleva virkamies sosiaali- ja terveysministeriöstä. Miltä kuulostaa, liitytkö näiden neljän kanssa samaan rinkiin vai esitätkö jonkin poikkeavan näkemyksen? Kiitos. Ainahan pitää olla vähän poikkeava. Musta tuntuu, että mä komppaan aika paljon tuon Tiinan ajatuksia, että kyllä strategia, mutta jos kyseessä on tällainen hyvin käytännönläheinen toimintasuunnitelma siitä, miten me voidaan vahvistaa meidän yhteistyötä ja varsinkin pitkäjänteistä yhteistyötä, niin kuin tällaisesta pistemäisestä yhteistyöstä pitkäjänteiseen, ja sitten toisaalta, miten me voidaan tehdä konkreettisissa asioissa yhteistyötä, ei yleistä läpinää tasa-arvosta, vaan siitä, että mitkä on ne alueet, millä me voidaan niin kuin eri toimijat tehdä yhteistyötä. Et se, mitä mä en haluaisi nähdä siinä, että mikä se strategia olisi, se, että me käydään niin kuin pitkää keskustelua yhteisistä tavoitteista, koska mä uskon, että tasa-arvopuolella me toimijat ollaan tosi monenlaisia, ja esimerkiksi mä itse tuun tasa-arvoyksiköstä, meidän toiminta rajaa hallituksen tasa-arvo-ohjelma. Ja mä toivon, että se ei ole ainoa rajaus. Et mä näen sen rikkautena, että meillä on erilaisia tavoitteita tasa-arvopolitiikassa ja tasa-arvotyössä, ja siinä suhteessa mä en näe strategiaa sellaisena, että meidän pitäisi niin kuin vuosikausia keskustella siitä, mitkä meidän yhteiset tavoitteet. Mutta tässä on tullutkin esiin näitä perusteluita, niin mä näen myös, musta eilinen hirveän hyvin osoitti se, että me tarvitaan areenoita, konkreettisia välineitä sille, että miten esimerkiksi sukupuolen moninaisuus saadaan ihan siis keskeiseksi osaksi tasa-arvopolitiikkaa. Toinen just tämä maakuntauudistus, sote-uudistus. Me tarvitaan tiiviimpää yhteistyötä valtakunnan ja aluetason ja kuntien välillä. Se on ihan selkeä. Me tarvitaan konkreettisia välineitä. Ja sitten kolmas, mikä ehkä tässä on tullut vähemmän esiin, on tämä eilen esillä ollut rasismin ja seksismin nousu ja toki homofobian nousu myös. Ja mun mielestä tässä tilanteessa niin kuin vaikeina aikoina me tarvitaan paljon kiinteämpää yhteistyötä. Ja me tarvitaan myös sitä, että meitä toimijoita asetetaan vastakkain ja sitä vastaan meidän pitää taistella. Että tämä strategia tai mä kutsusin ehkä mieluummin toimintasuunnitelmaksi, niin se on väline myös tällaisessa, jos nyt kutsutaan taistelua. Kiitoksia. Entäs Irmeli Kari Björkpakka Lapin yliopistosta? Joo, no me tuun varmaan sitten vähän tämmöistä erilaista näkökulmaa sitten tähän, koska juutuin tähän kysymykseen sitten, tutkijana juttuu aina kaikkeen tämmöiseen, tai ainakin puolikkaana tutkijana, tähän kysymykseen, eli tarvitaanko valtakunnallinen tasa-arvoyhteistyön strategia, eli mitä tämä tarkoittaa? Tarvitaanko strategia tasa-arvosta vai strategia yhteistyöstä tasa-arvoasioissa? Ja oikeastaan tämä mun skeptisyys sitten liittyy tähän strategia- ja strategiatyöhön, koska mun nähäkseni niin strategiatyö se on ulos sulkevaa ja se unohtaa sen moniäänisyyden. Eli on silloin niin huolissaan siitä, että miten säilyttää sen tasa-arvon niin paikalliset ilmenemismuodot, tasa-arvo myös kokemuksellista, kuka määrittää silloin sen, mitkä on ne oikeat tasa-arvon kipupisteet, joita niin kuin viedään eteenpäin. Mutta sitten tietenkin tasa-arvon edistäminen valtakunnallisesti ja yhteistyössä, kyllä, se on niin kuin kannatettavaa. Ja monesti on niin sanotusti tämmöinen alueihminen näissä tasa-arvoasioissa, koska olen väitellyt myös tohtoriksi vuosi sitten aiheesta alue ja työn sukupuoli. Eli olen kyllä sillä lailla huomannut, että niin kuin näissä valtakunnallisissa foorumeissa niin saan niin kuin sitä keskusteluyhteyttä ja pystyn sitä viemään sitten esimerkiksi paikallisella tasolla eteenpäin. Mutta niin kuin alueellisella ja paikallisella tasolla mun täytyy tosi tarkkaan miettiä, miten pystyn edistämään niitä asioita ja miten saan sen keskusteluyhteyden ja millä tavalla. Eli tosiaan tämä mun vastaus on nyt näin, että tämä strategiatyö, ehkä ei, mutta sitten
tosiaan tämä tasa-arvon edistäminen valtakunnallisesti ja yhteistyössä, niin kyllä. Eli jos mä yhdistän vähän sun ja Eevan puheenvuoroa, niin säkin voisit ehkä näyttää vihreää valoa tämmöiselle toimintasuunnitelmatyyppiselle ajatukselle. Joo, ja kyllä, mutta että riippuen siitä, että miten se on niinku tehty ja ketä siinä on aivan kuunneltu. Joo. Ja mistä ne edustajat on. Joo. Mm. Hyvä. Tässä tuli vähän erityyppisiä näkökulmia asiaan, että hallituksen pitäisi tehdä jotakin, tai sitten voitaisiin Ruotsista ottaa copy-pastillä jotakin, jos ne on jo keksineet jotain viksua, ja sitten voitaisiin tehdä toimintasuunnitelmaa. Ja ihan kohta mä kysyn teiltä, että jees, mutta kuka tämän kaiken tekisi? Sitä ennen kysyn täältä yleisöltä, että onko mielessä jotakin tähän aiheeseen liittyvää kysymystä ja kommentaaria, saatte ihan just kohta puhua, vai onko siellä jo mikrofoni jollakulla. No niin, nyt voitte miettiä sitä, mitä haluaisitte kysyä. Mutta minäpäs kysyn teiltä, että hyvät panelistit, kenen tehtäviin tämä kuuluisi tämmöinen valtakunnallinen tasa-arvotyön koordinointi, jos sellaista joku kannattaa, tai tämmöisen toimintasuunnitelman tekeminen. Voitte vastata riippuen siitä, mitä te kannatatte, että jos kenen pitäisi tehdä sitä, mitä itse esititte tehtäväksi. Tiina. No, mä aloitan tästä keskeltä. Mun mielestäni ensinnäkin toi moniäänisyys, mä nyt vähän sivuan tätä kysymystä, niin se täytyy ehdottomasti kuulla. Ja mun mielestäni tässä on hirveän tärkeää, että jos tällaista toimintasuunnitelmaa tai strategiaa kumppana sitä nyt sitten nimitetään, tehdään, niin myös kansalaisjärjestöt tulee siihen suunnitteluun mukaan, paitsi myös tietenkin ne tasa-arvoyksikkö STM:stä ynnä muuta, mutta kansalaisjärjestöjen tämä moniäänisyys pitää kuulua. Mä haluaisin kertoa hyvän esimerkin Nytkiksen toiminnasta. Meillähän on kaikki 8 eduskuntapuolueen naisjärjestöt siellä edustettuna plus muutama ei-poliittinen järjestö. Ja me pystytään hirveän hyvin kuulemaan, vaikka on poliittisia erilaisia ideologioita, me pystytään kuitenkin näin yhteisissä asioissa puhumaan samaa kieltä ja kuuntelemme niin kuin aktiivisesti toisiamme. Ja mun mielestä tämä on hirveän hyvä malli myös tämmöiseen niin kuin moniääniseen strategiatyöhön, eli me kunnioitetaan ja kuunnellaan kaikkien mielipiteitä, ja usein valtaosassa myös päädytään hyvään, ehkä ihan konsensukseen, mutta semmoiseen yhteiseen missioon, millä sitten lähdetään viemään asiaa eteenpäin. Ja vastaus siis tähän, että kansalaisjärjestöt mukana, mutta tietenkin tarvitaan myös hallinnon puolelta, virkamiespuolelta edustusta, jotta se asia sitten myös muotoutuu eteenpäin. Mä en päästä sua vielä näin helpolla. Eli siis kuka on se, jonka pitäisi koordinoida nämä kansalaisjärjestöt? Kuka lähettää koolle kutsun? Esimerkiksi Tane voisi olla yksi vaihtoehto. Tanen edustajat murhaa mut varmaan, mutta Tane voisi olla se, mutta ei tarkoita, että Tane tekee kaiken työn, vaan sitä aivan voidaan delegoida sitä työtä. Tarjolla paljon työtä, joten siihen voi siis ilmoittautua nyt tähän kaikkeen työhön. Tässä Elina. Joo, Tiina puhuu asiaa. Mukaan pitää saada just nämä kansalaisten näkökulmat. Tehtiin yhdenvertaisuussuunnitelmaa Salossa, niin meillä oli eri näkökulmista tulevat vanhukset, nuoret, sytyy. Kaikki nämä järjestöt oli kutsuttu antamaan lausuntonsa ja valmistelleet puheenvuorot. Minusta naisjärjestöjen keskusliitollakin on sellainen roolitus tässä Suomessa, että siellä on myös mahdollisuuksia. Erittäin hyvä esitys on tämä Taneen vaihtoehto myös. Tane on kokoava, kattaa kaiken. Joka tapauksessa pitää saada tämä viesti kulkemaan alhaalta ylös asti, ja se, että mitä kuntalainen kokee, se viesti pitää saada haltuun. Ja se, että virkamiehet kokoaa, mutta ei sillä tavalla, että se tehdään kabineteissa, vaan sillä, että se on julkista tietoa, mihin kootaan laajat rajapinnat, ja näiden hissijärjestöjen kautta sitten nytkin naisjärjestöt voi olla mukana ja Tane kokoaa. Ja virkamiehet valmistelee, ja me annetaan vielä sitten lausuntomme sitten kansalaiset siitä menikö putkeen. Ja Sinikka. Joo. Mulla ei nyt suora vastaus, että kuka koordinoisi, mutta näkisin niin kuin hyvin tärkeänä tämän poliittisen ulottuvuuden, että poliitikot niin kuin nostaa esiin tasa-arvon edistämistä, että ainoastaan niin kuin päästään eteenpäin. Ja sitten se toimeenpano, niin kansalaisjärjestöt, viranhaltijat, Elina sanoi virkamiehet, me kunnissa emme puhu enää virkamiehistä. Ja myös että kuntien puolella, niin että miten se sitten se yhteistyö tehdään. Meillä oli todella hyvä kokemus, me järjestettiin kuntien naisvaikuttajafoorumi, ja aikaisemmin on enemmän oltu Nytkisin kanssa yhteistyössä nyt ja Tanen kanssa, mutta nyt
sitten naisjärjestöjen keskusliiton kanssa ja monikanaisten kanssa, ja tuntuu, että se onnistui niin kuin todella hyvin. Että tämä yhteistyö kannattaa, ja kun kaikilla on vähän resursseja, niin voidaan yhdistää resursseja. Kiitos. Ja sitten oliko Rolfilla puheenvuoro? Joo, ja sitten Eeva. No, tämmöisissä strategisissa asioissa niin on syytä kyllä keskittyä aina muutamaan asiaan kerrallaan, mihinkä voi vaikuttaa, ja kyllä, ja on pakko vaikuttaa. Ja kyllä tässä tilanteessa nämä suuret uudistukset on ne, mihin pitää vaikuttaa. Eli jos me otetaan laaja yhteistyö strategiapohjan reunalta reunaan, niin meidän voimat menee hukkaan, eikä me pystytä vaikuttamaan tähän tuhannen tai miljoonan taalan paikkaan, joka tulee vain nyt, kun se menee ohitse, se menee ohitse. Että oikeastaan pitäisi tähän keskittyä, ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että kyllä eri kansalaisjärjestöjen ja kuntatasolla on pohdittava ja arvioitava ja opiskeltava, mitä nämä uudistukset tarkoittaa ja mitä ne tarkoittaa myös tässä tasa-arvotyössä. Ja sitten yhdessä niiden arvioiden pohjalta kyllä pitää tehdä sellainen joku strategia, jolla sitten vaikutetaan siihen, minkälainen se hallituksen tasa-arvo-ohjelma on ja mitä se sisältää. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa, kun tätä toteutetaan eri tasoilla. Mutta kyllä tässä voi sanoa, että se on aika kiire, koska nämä uudistukset ovat vielä aika tavalla niin kuin levällään, tai niistä on vaikea saada ihan yksityiskohtaisesti selvää. Ja toisaalta on kyllä niin, että kun mietitään niiden toteuttamista, niin tästä tätä tasa-arvonäkökulmaa eipä juuri näy nyt maakuntien, ei sote-puolen eikä maakuntapuolenkaan uudistuksista. Enkä ole niitä hirveästi huomannut muuten näissä muissakaan uudistuksissa. Ja sähän vastasit, Rolf, tuossa jo aloituspuheenvuorossa siihen, että kenen pitäisi jotain tehdä, eli hallituksen pallo on sun mielestä hallituksella. No kyllä se on niin, että jos tässä nyt jää järjestöt odottelemaan hallitusta, niin kyllä sitä saa odotella. Kyllä se paine on niin kuin luottava, ja se paras paineen paikka on kyllä, tai yksi tehokkain on kyllä tasa-arvoasioiden neuvottelukunta. Joo. Jolla taitaa olla joku työryhmäkin tätä varten. Eli järjestöjen tulisi voimakkaasti kannustaa hallitusta nyt toimia, tämä voisi tapahtua tasa-arvoasian neuvottelukunnan kautta. Näin, ja useita tapojahan on painostaa muutenkin kuin tasa-arvoasian neuvottelukunnan kanssa. Täytyy muistaa, että erityisesti naisjärjestö joka puolella taitaa olla omat naisjärjestönsä, jota kautta myös pystyy vaikuttamaan. Miesjärjestöhän ei juuri puolueella ole. Mutta mäpä kysyn sulta vielä tässä, kun olet kaikenlaisia strategioita ollut aikaisemminkin tekemässä, että kun viittasit tässä siihen, että sehän kuulostaa hyvältä ja mukavalta se kaikki mukaan tyyppinen idea, että on tosi kiva noin 500 hengen porukalla valmistella jotakin strategiaa, mutta kaikkihan arvaavat, mitä sellainen on, eli se ei välttämättä johda ainakaan tällä vuosikymmenellä vielä mihinkään näkyviin tuloksiin. Eli no millä tavalla tätä niin kuin tehokkaasti sitten organisoitaisiin tämän tyyppistä strategiatyötä, jossa järjestöt ovat aktiivisia, Tane on aktiivinen ja hallitus iloitsee kaikista hallitukselle esitetyistä hyvistä ideoista? No kyllä tietysti näiden uudistuksen sukupuolivaikutukset pitää niin kuin arvioida, ja silloin joudutaan odottamaan, että ministeriön tasa-arvoyksikkö ja muut näiden uudistuksen valmistelijat tekevät myös tämän työn kunnolla, ja sitä ei kukaan muu voi tehdä. Että siellä se on kyllä tehtävä, ja voin vaan kuvitella ensin ministeriön virkamiehenä, että se ei ole kovin yksinkertainen homma, kun on paljon muutakin valmisteltavaa jossain uudessa uudistuksessa, mutta se on heidän asiansa miettiä, miten se valmistelu tehdään. Ja varmasti niistä aineksista ja näiden järjestöjen niin omistakin pohjoista löytyy, ehkä ne puoltuu siinä asiaa, joihin tässä kohtaa pitää satsata ja jättää ne muut sivuun. Tietysti me ollaan järjestöt varmaan eri mieltä jossain määrin, mitkä ne kuusi asiaa on, mutta ne on nyt sovittava tässä jatkossa. Jotenkin näinhän se etenee. Ja sitten ne on ostettava sieltä tasa-arvoasian neuvottelukunnassa ja näissä puolueiden järjestöissä nyt esille. Hyvä. Tässä oli konkreettista ideaa, Eeva, ja sitten Sinikka. Eeva, ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä mun näkökulma on ehkä taas nyt vähän tällainen käytännönläheisempi myös toimijoiden osalta. Ja mä jotenkin näen, mä otan vain esimerkin. Mä näkisin, että tässä on hyvä myös palastella. Ja yksi sellainen tärkeä alue, mitä pitäisi ehdottomasti parantaa tasa-arvopolitiikan osalta, on tasa-arvotoimijoiden ja tutkijoiden välinen yhteistyö. Ja siinä tietysti selkeästi, niin kuin tietenkin meillä tasa-arvoyksikössä on oma roolissa, ja sitten tutkijoiden puolella, niin kuin miettiä sitä, että miten sitä yhteistyötä voisi tehdä vielä pitkäjänteisemmin. Että näinä aikoina, jolloin aika paljon enemmän ja enemmän väheksytään tutkimustietoa päätöksenteon pohjana, niin mä näen tämän yhtenä sellaisena alueena, joka on sellainen
pitkän aikavälin juttuja, joka toivon mukaan kantaisi hedelmää. Että okei, että meillä on niin pistemäisiä, me käytetään tasa-arvoyksiköstä, teetetään selvityksiä ja tehdään eri tavoin niin tutkijoiden kanssa yhteistyötä, mutta että miten se voisi olla vielä niin pitkäjänteisempää. Ja näitä esimerkkejä on niin muualla kuin tasa-arvopolitiikassa, ehkä esimerkiksi demokratiapolitiikan puolella. Siellä on kehitetty demokratiaindikaattorit, siellä on niin oma tutkijaryhmä, joka tekee hirveän paljon yhteistä näiden niin demokratiapolitiikan valmistelijoiden kanssa. Et niin kuin näiden toimijoidenkin osalta, niin jotenkin se palastelu, että mitä se sitten tarkoittaa, kun me parannetaan sitä, kehitetään tasa-arvopolitiikkaa, niin kuin tällaista miettimistä ja sitten se vastuutus samalla. Tästä, mitä sanot tutkimustiedon roolista, niin tulee mieleen se eilinen hauska ehdotus siitä, että tiedolle pitää antaa eräänlainen pieni diktatorinen kiintiö päätöksenteossa, että tutkimustieto on otettava huomioon ja siihen on suhtauduttava asiaan kuuluvalla hartaudella. Sinikka, ole hyvä. Mä olisin vielä painottanut poliitikkojen merkitystä ja poliitikkojen vaatimuksia ja vastuuta, että näitä asioita sitten tehdään, mitä Rolf ja Eeva sanoi. Ja siinä mielessä nyt kääntäisin katsetta vähän tuon Nytkisin suuntaan, että siellä puolueiden naisjärjestöt ja muuten puolueet laajemminkin nyt rupesi vaatimaan tähän sote- ja maakuntauudistuksen tasa-arvonäkökulmaa. Ja kunnissahan ehdotit, että kunnissakin sitä analysoidaan, niin kunnissa on hyvin vähän tasa-arvotietoisuutta, että se on ihan marginaalissa. Jossain vielä sanon vielä tähän tutkimukseen, mikä on erittäin hyvä, niin siinä pitäisi olla myös tämä valtakunnallista näkökulmaa, että paras uudistuksen aikaan niin sain jotenkin väkisin puskettua läpi, että saatiin siihen tutkimukseen niin kuin tasa-arvonäkökulma, yksi pieni tutkimus ja sitä samaa tutkimusta, siihen on viitattu nyt näissä kaikissa valmistelupapereissa ja edelleenkin nyt tässä näissä lakiesitysten perusteluissa. Yksi ainut pieni tutkimus, eikä ole mitään muuta tehty, että ajatelkaa nyt vähän myös sen valtion hallinnossa ja muualla, missä tutkimusrahoja jaetaan. Näin iso uudistus. Kiitos. Nyt on Irmeli seuraavana. Joo, no nostan esiin sitten tietenkin täällä hyviä ehdotuksia, että kuka tekee ja kenelle tämä kuuluu, niin tämän resurssikysymyksen, eli kysymys viime kädessä on sitten siitä rahasta ja mistä löytyy ne resurssit ja kenelle ne sitten annetaan, koska esimerkiksi tämä suvauskin, niin sitä ei varmaan pystytä tekemään tässä sote- ja maakuntauudistuksen yhteydessä ilman, että siihen myönnetään, sille on erikseen olemassa resurssit. Ei sitä varmaan oikein talkootyönä voi tehdä niin, että niin, näin. Joo. Eli kyllä jonkun täytyy saada ne resurssit sitten käyttöönsä ja oikeasti se työ. Että huomannut, että näissä tasa-arvoasioissa, että kun puhuu esimerkiksi sukupuolten välistä tasa-arvosta tai tasa-arvosta tai moninaisuudesta tai muusta, niin saa aina, että ei kun nyt on meneillään tämä uudistus ja tämä ja tämä hallinnon ja meidän pitää hoitaa tämä. Ja kun kyselee, että eikö se kuulu sinne, no ei sitä nyt ehitä miettiä, että joo. Nyt ja just nämä. Nyt ei ole rahaa niin, ja just niin, nyt on liian kiire, että olisi niin, tämmöisiä tasa-arvoja asialistalla. Joo, se on jännä kysymys. Sitten Elina. Joo, kiitos. Mä mietin tätä kokonaisuutta. Mä viime vuonna tämän saman tilaisuuden päätteeksi pohdin, että meillä on mielettömästi täällä tietoa, näkemystä ja viisautta tasa-arvon osalta. Meidän tarvitsisi saada tämä porukka semmoisella tavalla toimimaan, että jokainen tekee sen oman ankkurityönsä. Että kuinka se tasa-arvo siellä omissa kohteissa, missä me työskennellään, politiikassa, kunnissa, kentällä, ihmisten kanssa, työpaikoilla. Se on niin kuin sitä kautta lähdettävä jalkauttamaan. Ja minusta strategiapohjana, vaikka en eilen ollut mukana, mutta luin Anna Elomaan esityksen. Siellä oli selkeät kohdat. Ja siellä, niiden mukaan kun mennään, niin tulee kaikki huomioitu. Se on laaja-alainen ja semmoinen arvokas kokonaisuus, missä niin kuin mietitty valmiiksi meille kaikille, että nämä asiat haltuu. Tällä mennään. Ja Tiina. Joo, eli mä otan vähän koppia tuosta nytkin asiasta myöskin. Muistutan kuitenkin mieleen, että eilenhän ministeri Rehula lupasi meille sukupuolivaikutusten arvioinnit soteen.
toivottavasti ne tehdään siis etukäteen eikä jälkikäteen, koska se on erittäin tärkeää tehdä nimenomaan etukäteen. Resurssiasioista on ihan samaa mieltä, että resurssejahan tähän myöskin tarvitaan. Ja siis ainahan resurssien jako on periaatteessa arvokysymys, että mitä pidetään tärkeänä, niin kyllä sille löytyy rahaa, jos me vaan halutaan, että sille löytyy. Niin, mutta se on sitten se, että mihin se sitten laitetaan se raha, mutta tämä on tärkeä asia. Sitten tuossa ihan tuommoista käytännön, mä olen tämmöinen käytännön ihminen myöskin, niin oli puhe siitä, että miten tämmöinen lähettäisiin niin kuin toteuttaa käytännössä, jos on niin kuin 500 henkilöä, niin silloin on vähän vaikea tosiaan niin kuin alkaa strategiaa tekemään. Mutta tosiaan siinä voisi, meillä on tässäkin iso tietotaitoa, meillä voisi olla tämmöinen ideariihi, jossa nostetaan todella se 10 tai 12 pointtia, mitä tähän strategiaan otetaan, ja jaetaan, sitten vähän vastuutetaan niitä alueita eri järjestöille, esimerkiksi vammaisjärjestöille sitä omaa asiantuntemusta, että käytetään ja tehdään siitä kooste. Tämän tyyppistä toimintaahan tehdään esimerkiksi Agenda 2030 puitteissa, Kepa koordinoi ja sitten eri alueet on jaettu erilaisille toimijoille, muun muassa nytkin Ski on ottanut siitä tasa-arvoasiasta siinä kopin, mutta että tällä lailla se saadaan, ei me voida 500 henkilöä niin kuin alkaa siinä jauhaan pilkkuja ja sanankäänteitä, vaan että tehdään ensimmäinen karkea työ ja siitä sitten niin kuin eteenpäin. Mutta joku sen täytyy koordinoida ja mun mielestä se Tane voisi olla semmoinen, missä on hyvä asiantuntemus. Eli ehdotat tämmöistä laajaa ryhmätyötä, missä sitten, joo. Kyllä, ja se voi olla myöskin ihan, että tämä ensivaihe on vaikka sähköpostityyppisesti tai että siinä ei tarvitse välttämättä olla aina fyysisestikään joka kokouksessa läsnä. Eevalta ja Elinalta kommentit tähän, ja sitten meillä on pari yleisökysymystä pyydettynä tuolla. Eli joo, Eeva, ole hyvä. Kommenttina tähän just tämä tosi tärkeä kysymys, mitä Elina ja Tiinakin sanoi siitä, että me ollaan tehty tosi paljon jo. Mä oon vanha ihminen ja myös tasa-arvopolitiikassa vanha ihminen, että just se, että me ei lähdetä keksimään sitä pyörää uudestaan. Tämä nyt on klisee, mutta että tässä on niin kuin hyvä esimerkki, mitä Elinakin viittasi tähän Anna Elomäen tutkimukseen, jossa Anna on selvittänyt niin kuin valtavirtaistamisen ongelmia ja miten sitä pitäisi kehittää. Et meillä on ihan hirveästi tosi konkreettisia työkaluja, joista me niin kuin saadaan aineksia sille, että miten me viedään niin kuin tasa-arvopolitiikkaa eteenpäin, miten me viedään valtavirtaistamista eteenpäin. Ja yksi asia on kanssa, että nämä areenat, meillähän on jo, tämä on hyvä esimerkki, siis tämä on aivan mielettömän hieno tilaisuus, nämä tasa-arvopäivät sekä viime vuonna että nyt, mutta meillä on myös paljon muita areenoita, tässä on mainittu Tane, meillä on sukupuolen tutkimuksen päivät joka vuosi, sekin olisi sellainen, jos voisi avata niin kuin sitä tutkijoiden maailmaa tasa-arvopolitiikalle ja toisinpäin. Meillä on miespäiviä, meillä on miestutkimuksen päiviä. Että tavallaan ei unohdeta niitä jo olemassa olevia areenoita, että me ei välttämättä tarvita ihan hirveästi niitä uusia. Mutta siis toki myöskin uudet on myös hyviä. Ja Elina. Joo, nappaan vielä tähän Naisjärjestöjen keskusliiton ja Nytkiksen yhteistyöhön. Et meillä on ollut tapana jo antaa lausuntoja päättäville elimille korkealle tasolle ministeriöissä, käydä kuulemassa, käydä vuoropuhelua, ja silloin on ollut vaikutusta. Ja ainakin minun mielestä meidän kaikkien, jotka siihen kyetään järjestöjemme kautta, pitää sitä pommitusta jatkaa. Nämä on tärkeitä asioita, me saadaan ne kunnolla maaliin. Kiitos tällä erää. Nyt me otetaan nämä yleisökysymykset. Mä näen ainakin kaksi, siellä on yksi pyyntö eturivissä. Onko se Anja Riitta, ole hyvä. Anja Riitta Ketokoski. Kiitoksia. Kiitän Sinikka Mikolaa, että hän muistutti siitä, että tasa-arvotyö on kunnissa Ruotsissa alkanut organisoitua ihmisoikeustyöksi, jossa katsotaan peiliin sitä samaa, mitä edellytetään 2030 agendankin osalta. Ja olisin vähän eri mieltä siitä, että Suomessa tehtävä työ ja listaus olisi onnistunut tässä Kepan johdolla, mutta se on eri asia. Mutta mä heiluttaisin ohjelmaa. Mulla on tämän vuoden Malmön ihmisoikeuspäivien ohjelma. Viime vuonna onnistui saamaan muutamia vaikuttajia Suomesta sinne paikalle. Mä oon vuositolkulla aina sanonut, että kannattaa käydä kylässä silloin, kun kaikki muut on puhumassa asiasta. Siellä on paljon suomalaisia vaikuttajia Ruotsista. Meillähän on myös maakuntapuolella Länsi-Joutamaa on täynnä suomalaisia, jotka ovat istuneet aluehallinnon muutoksen yhteydessä, naisia ministereinä ja valtuutettuina siellä. Et me voitaisiin vaihtaa kokemuksia Ruotsin ja Suomen välillä ihan konkreettisesti. Ja se yleensä on aika hauska yhdistelmä, että joukko ihmisiä lähtee yhdessä
altistuu sille muutaman päivän tapahtumalle ja sitten havaitsee, että ahaa, tämähän on ihan sama asia, mutta että tästä voi jotain myös oppia. Et ehdotan, jos joku tarvitsee tämän ohjelman, niin ainakin Tuirelle ajattelin antaa se joka tapauksessa käteen. Selvä, kiitoksia mainostuksista ja ole hyvä. Sinikka Mustakallio VOMista. Eeva Raivaara puhui tästä Piedään lähempänä näin. Kasvoja sitä, joo. Näin, hyvä. Joo, Eeva Raivaara puhui tästä palastelusta ja toisaalta Rolf Backvallin painotti sitä, että meidän täytyy nyt toimia näiden rakenteellisten uudistusten suhteen. Ja ajattelin, että eikö nämä voisi niinku yhdistää, eikö olisi järkevää palastella sillä tavalla, että mietittäisiin, että mihin juuri nyt on tärkeää vaikuttaa ja ketkä siinä on nyt ne toimijat. Ja sitten toisaalta mietittäisiin sitä pitkän ja tähtäimen yhteistyön strategiaa. Ja siinä suhteessa minusta täytyisi miettiä niin kuin myöskin tätä toimijajoukkoa todella sillä tavalla, kun tässä on nyt puhuttu niin kuin järjestöistä, on puhuttu viranomaisista, eli valtiosta, kunnista ja sitten tämä uusi maakuntahallinto. Sitten on puhuttu poliitikoista, tutkijoista, muistinko kaiken, kenestä on puhuttu. Mutta sitten miettiä myöskin, että ketkä on ulkopuolella. Et jos me ajatellaan niinku sitä, että esimerkiksi nuorimpia sukupolvia, niin eivät nuoremmat kauheasti ole välttämättä näissä järjestöissä, taikka he eivät ole vaikutusvaltaisissa paikoissa näissä yhteiskunnan instituutioissa, niin tutkija tietysti tärkeänä mainittiin myös, niin mietittäisiin sitten oikeasti myös sitä, että ettei me vaan organisoida niin kuin tavallaan sitä joukkoa, joka on jo tämän yhteistyön piirissä, vaan mietitään, niin kuin, ketä myöskin pitäisi tavoittaa. Ja sitten varmasti olisi oikeasti hyödyllistä meidän tavallaan just sitä analysoida, että mikä on kunkin toimijatahon niin kuin, mikä asema, positio, mahdollisuudet toimia ja sitä kautta myös ymmärtää paremmin niin kuin toistemme positioita ja toimintarooleja. Ja sitten nimenomaan sitä tältä pohjalta sitä yhteistyön uusia tapoja. Että musta niin kuin Eeva puhui tosi viisaasti siitä, että katsotaan mitä kaikkea meillä on ja kannatan myös niin kuin tätä hyvin tavallaan käytännönläheistä konkreettista lähestymistapaa siihen, että miten sitä yhteistyötä paremmin voitaisiin organisoida, millä areenoilla, millä työvälineillä. Toihan muuten pysyvästi aina hyvä kysymys toi, että sen lisäksi ketkä ovat esimerkiksi nyt paikalla, niin ketkä eivät ole. Ja sitähän meidän on aina vaikeampi muistaa ja hahmottaa, mutta sekin on yksi aika tärkeä näkökulma. Otetaan vielä kolmas yleisöpuheenvuoro ja sitten saatte kommentoida näitä tähänastisia. Ole hyvä. Joo, kiitos. Mä Tarja Heinilä-Hannikainen tasa-arvoyksiköstä ja mä palaisin tuohon sote-kysymykseen ja sen suvaukseen. Siitähän on nyt lausuntokierroksella tämä maakunta- ja sote-uudistuksen ensimmäinen osa ja siihen on tehty melko laaja sukupuolivaikutusten arviointi, jos se on mukana sen lausuntokierroksen asiakirjoissa, että tutustukaa siihen. Siitä saa kuitenkin jo aikamoisen pläjäyksen siitä, että mitä kaikkia asioita tähän sote-uudistukseen tasa-arvon kannalta liittyy. Myöskin sen sote-järjestämislain pykälässä on tasa-arvon edistäminen mukana siellä tavoitteissa. Siitä saadaan jonkinnäköistä pohjaa tähän, että se otetaan huomioon. Myöskin sitten tietenkin tämä tasa-arvolain pykälä, jonka Tuire Santamäki-Vuori tässä luki meille, niin sehän on vahva pohja. Eli mun viestini on lähinnä se, että meillä on jo sitä pohjaa ja huomioikaa ne ja lausukaa mielellään niistä asioista myöskin, jos olette sitä lausuntoa joka tapauksessa tekemässä tästä lakipaketista. Ja tämä porukka on sitten myöskin just se yksi porukka, joka voi tähän vaikuttaa, että tasa-arvonäkökulma tulee mukaan tämän valtavan uudistuksen syövereihin. Kiitos. Kiitos. Ja nyt oli pyydetty, ja ainakin aika monella oli pyydetty, joten mentäisikö rivi ihan sieltä Rolfista alkaen? Ole hyvä. Niin, tämä sote-uudistus-suvauskuvaus on yllättävän hyvä. Että mielestäni olisi hyvä, että kaikki järjestöt kyllä omalta puoltaan lukisivat sen ja katsoisivat, mitä mahdollisuuksia tuottaa. Se ongelma nyt lähinnä, kun mä katson sitä miesjärjestöjen näkökulmasta, se luo paljon, sanotaan, että on mahdollisuuksia. Mutta kun on ollut mukana uudistuksessa, niin se ei riitä, että on mahdollista, vaan ne pitäisi sitten siinä käytännössä toteuttaa. Ja nyt pitäisi varmistaa, että ne mahdollisuudet sitten käytetään. Mä uskon, että naisjärjestöillä siellä on paljon parempia osia, jos luette tarkkaan, jotka nyt pitäisi pitää huoli, että ne
tässä toteutuksessa on sitten myös mukana. Näissä yleisistä puheenvuoroista vain sanon näin, että on tosiaan näin, että meillä on ensinnäkin nämä ajankohtaiset asiat, joissa meillä pitäisi olla yhtenä strategia, eli nämä uudistukset, joihin pitää nyt vaikuttaa vuoden sisällä suunnilleen tai korkeintaan 1,5 vuoden aikana. Ja sitten se menee ohitse. Varsinkin kun uudistuksessa, miten se lähtee alussa käyntiin, niin valitettavasti käy niin, että on vaikea sanoa, että sitten jatkossa muutetaan näin. Se kyllä, kun se alkaa jollakin tavalla, niin se alkuvaihe kyllä sit vaikuttaa siihen, että niitä on pirun vaikea jälkeenpäin muuttaa. Ja se nyt siihen vaikuttaa. Toinen asia on sitten se, että monethan tasa-arvoasiat on tämmöisiä hitaasti muuttuvia kulttuurijärjestelmämuutoksia. Ja se on niin kuin toinen areena. Ja sitä varten kyllä tarvitaan yhteinen strategia, miten näihin vaikutetaan. Ja ketä puuttuu. Voisin sanoa näin, että tältä tilaisuudesta kyllä puuttuu juuri ne, jotka ovat käytännössä toteuttamassa sosiaali- ja terveyshuollon uudistusta. Eli ne selvityshenkilöt ja kunnanjohtajat ja maakuntajohtajat ja keskeiset poliitikot, eihän ne tänne tule, koska niillä on paljon tärkeimpiä ja omassa prioriteetissa tärkeimpiä asioita tässä uudistuksessa. Ja nyt on kysymys siitä, että miten me niihin voidaan vaikuttaa. Sinikka. Joo, samaa mieltä, että vaikuttamisen paikka on nyt, tai se olisi ollut jo aikaisemmin, mutta yleensä tulee sitten vastauksena, että ei nyt voi vielä, kun ei tiedetä, että mitä tehdään. Niin kuin me ei tunnettaisi tätä meidän yhteiskuntaa, että niitä voidaan tehdä niin kuin etukäteen jo kokonaisuuksia ottaa haltuun ja mitkä vaikuttaa mihinkin. Nyt sitten tässä sote-lainsäädännön lausunnossa niin Kuntaliitto on tehnyt tämmöisen pohjan, johon kunnat vähän niin kuin helpottamaan kuntien lausuntoa ja pyydetty siihen myös sit kannanottoja. Kunnat tietysti tekee niin kuin omia lausuntoja suoraan, mutta valtava paketti. Niin myös se kysymys sitten se, että mikä on se prosessi, kun kunta muodostaa sitä omaa kantaa, että pääseekö sinne niin kuin niitä tasa-arvon näkökulmia. Ja onko se kaupungin hallituksessa, käsitelläänkö valtuustossa ja saadaanko siinä sit niin kuin sitä vaikuttamiseen paikkaa. Että siinä voisi myös tässä, niin kuin Elinakin, oliko se vielä kaupunginhallituksessa? Meidän kahden valtakunta, niin. Valtuustossa ja maakuntavaltuustossa, kyllä. Ja no nyt ihan vähän niin kuin pienempi asia, mutta tuossa aikaisemmin vaan kommentti tähän Staneen, niin myös sitten sillä, että miten organisoidutaan, niin edellisellä kaudella niin Tanessa oli myös tänne valtajaos, johon myös Kuntaliitto oli kutsuttu. Nyt Tanesta ei ole tullut mitään yhteydenottoja Kuntaliittoon päin. Joo, nopeasti tässä vedän yhteen. Tykkäsin kovasti Rolfin puheenvuorosta just siitä, että mihin napataan kiinni. Mä kaipaan tähän tasa-arvotyöhön, just siihen vaikuttamisen ideologiaan, semmoista nopean toiminnan iskujoukkoa. Me tarvitaan semmoinen ryhmä, jotka on niinku tosi ammattilaisia, tiivis sakki, joka pystyy nappaamaan aina pomppaa asioita mediasta. Joka ilta, kun katsot uutisin, mietit, ai tämmöinenkin asia taas on tullut esiin, johon pitäisi reagoida. Se reagointiherkkyys ja se elastisuus pitäisi olla meidän vahvuus, koottava semmoinen porukka, jotka nappaa kiinni tämän strategian tiimoilta perusteltuihin ajatuksiin, joka olisi äkkiä yhdessä ja muovaisi lausunnon. Se olisi semmoinen, milloin olisi vaikuttavuutta. Tässä tuli niin paljon hyviä näkökulmia äsken kaikilta, että kiitos niistä teidän puheenvuoroista. Ei tällä hetkellä muuta. Joo, ihan komppaan edellä puhujia myöskin. Mutta mä ottaisin kopin myöskin tästä, olikohan Sinikka siellä, joka sanoi tästä ulkopuolella oli jo Sinikka Mustakangas, siitä ulkopuolella olijoista, koska tämä sali varmasti tietää, mistä puhutaan. Tämä sali varmasti toteuttaa sitä ja vaatisi ne resurssit. Mutta se, että kun mennään keskivertokuntapoliitikon tai vaikka eduskunnan, siis kansanedustajan puheille, ei ne tiedä, mikä on suvaus, mikä on intersektionaalinen, mikä on mitäkin. No ihan, että tämä on hebreaa, en mä ymmärrä mitään, ei ne halua edes siihen perehtyä. Meidän pitää oppia viestimään selkokielisesti niin, että ihan tavallinen kansalainen ja myös ehkä se poliitikko ymmärtää sit näitä asioita, koska muuten me ei tätä viestiä saada perille.
Kiitos ja Eeva. Joo, kiitos. Sinikka Mustakallio nosti tosi tärkeitä kysymyksiä, että miten me voidaan niin kuin samalla tarttua näihin tosi ajankohtaisiin kysymyksiin ja sitten katsoa jotenkin pidemmän aikavälin kehittämistä. Ja ne ei musta sinällään ole niin kuin ristiriidassa keskenään, että sitä voidaan tehdä niin kuin samaan aikaan. Ja musta tämä sote- ja maakuntauudistus on hyvä esimerkki siitä, että me tarvitaan näitä iskujoukkoja tosi monissa eri paikoissa ja niin kuin eri tasoilla. Et nyt on minusta hyvä esimerkki esimerkiksi Leena Teräksen koordinoima hanke, ESR-hanke, joka katsoo just tätä maakuntauudistusta niin kuin sukupuolen näkökulmasta. Me tarvitaan poliitikkoja, jotka on kiinnostuneita tästä. Me tarvitaan kansalaisjärjestöjä, tosi niin kuin monitasoista toimintaa. Ja tietysti välillä se olisi hyvä, kun me voitaisiin niin kuin kokoontua yhdessä ja nythän me ollaan täällä. Mutta näistä, jotka on niinku ulkopuolella näistä ajankohtaisista asioista, mä haluaisin nostaa esiin tämän niinku maahanmuutta- ja kotouttamispolitiikan, joka jonkin verran ehkä eilen oli täällä esillä. Mutta musta se on kysymys siitä, että ketä täällä ei ole ja mikä me niinku unohdetaan. Et se on niinku tosi iso ajankohtainen kysymys ja siinä liikkuu tosi vaikeita sukupuoleen ja tasa-arvoon liittyviä kysymyksiä. Ja meidän musta on tosi tärkeää, että me niinku tasa-arvotoimijoina ollaan tässä niinku hereillä ja eikä niinku annetaan niin kuin tietynlaisen keskustelun dominoida tätä puolta. Kiitos Eeva. Ja viimeisen sanan saa Irmeli. Okei, kiitoksia. Mulla ei nyt tässä mitään järkevää tämmöistä hirveätä yhteenvetoa tule, mutta lähinnä kysymyksiä. Eli tämä sote-uudistuksen suvaus, niin missä tämä on nyt nähtävillä? Anteeksi. Lakiluonnoksessa. Lakiluonnoksessa. Selvä. Ja voiko siihen antaa kommentteja? Joo. No sitten siitä, että ketkä on niinku ulkopuolella. Vähän lähempänä sitä. Joo. Ketkä on niinku ulkopuolella, että minkä minäkin sanoin tuossa, strategiatyö on sellaista, koska siinä valitaan ne kipupisteet, niin se sulkee väistämättä ulkopuolelle silloin toimijoita, ajatuksia, ihmisiä. Ja mitä Sinikka tuolla toi esille, että pitäisi miettiä, että ketkä ei ole niin kuin täällä paikalla, niin paikalla ei ole myöskään ne pitkän matkalaiset, joilla ei ole rahaa matkustaa tänne. Eli sillä, että vaikka niin kuin kiinnostustakin asioihin olisi, niin ei ne vaan pääse tänne sitten paikalle eikä keskustelemaan näistä asioista. Tietenkin se on, jos ajattelee kuntien toimintaa, niin sehän on kysymys myös siitä, että mitä pidetään tärkeänä sitten kunnissa, että minkälaisia asioita rahoitetaan ja minkälaisia asioita ei. Ja kyllä nämä tasa-arvoasiat silloin jää väistämättä niin kuin sinne taka-alalle. Nopean toiminnan iskujoukko. Hyvä juttu. Kannatetaan. Ja sitten siihen liitettynä myös niin kuin tämä viestintä. Asiat, miten voidaan niin kuin viiä sitten tavallaan tätä tasa-arvoasiaa eteenpäin sillä lailla tavallaan tarve ja mahdollisuus ja resurssilähtöisesti. Mutta ei muuta. Näissä puheenvuoroissa on käynyt ilmi, että tietoa on. Kysymys on siitä, miten sitä tietoa saataisiin levitettyä yhä useampiin aivoihin, myös sellaisiin, jotka eivät osallistu esimerkiksi tämän kaltaisiin tilaisuuksiin. Sitten on todettu, että rahaa aina on. Kysymys on vain siitä, mihin sitä yhteiskunnassa käytetään. Ja aika vahvasti on käynyt ilmi, että tahtoa on, vaikka kuinka paljon. Eli sinänsä tämmöisiä hyviä palapelin palasia tuntuu leijuilevan ilmassa ja katsotaan, mihin asentoon ne asettuvat. Kaiken kaikkiaan tässä on todettu myöskin sellainen seikka, että ei tarvita enää yhtään enempää semmoista yleistä ansiokasta tekstintuotantoa tasa-arvosta, vaan tarvitaan